portsarista on tullut sellaisia sylkykuppeja. Ehkä puretaan se oma paha olo ja ehkä taloudellisesti ei mene kovin hyvin, niin kuin ajat on tosi ilkeät ihmisille ja parisuhde vähän sakkaa ja rouvan kanssa riitaa. Ja, tai sitten, olet maksanut drinkit parille mimmille ja ne, jotka on lähtenyt messiin ja sitten tulee laskuhumala ja portsari sanoo, että no niin, mes kotiin nukkumaan. Niin toi, että sä niin kun, toi lause, että hekin ovat olleet joskus jonkun sylissä, niin ei sitäkään niin kun... Mieti. Niin. Et tätä mä just tarkoitan, että kuinka me haluttiin päästä pintaan syvemmälle. Niin. No niin, tervetuloa. Kiitoksia. Kirjailija Teemu Potapov. Me kuvattiin sun kanssa jakso noin 3 kuukautta sitten. Jotakuinkin joo. Ja silloin sä olit kirjoittamassa tätä Yön sankarit-kirjaa Kasvoja punaisen köyden takaa. Kyllä. Sanoinko oikein? Kyllä sanon. Ja nyt tänään se on tullut ulos. 2.9. Minkälainen kokemus oli tämän kirjan kirjoittaminen? Avartava. Sai jutella pitkälinjalla ammattilaisten ja legendojen kanssa ja tosi avartava silleen myös omaa työtä ajatellen, että sai uusia ajatuksia siitä, että kuinka duunia voi hoitaa. Ja. Sai paljon henkisellä puolella ja sai uusia keloja myös niin kuin, tavallaan siihen, että ulkoammatillisia juttuja. Että pääsi vähän vertaamaan niitä omia ajatuksia ammatista ja tämän tuomista hyödyistä ja haitoista myös. Niin kuin heidän sanomisiin, että pikkasen sai kaikupohjaa omille jutuille. Kelle tämä kirja on suunnattu? Tai kun sä lähdet tätä kirjoittamaan, niin mitä sä ajattelet, kelle sä sen kirjoitat? Kenen sinä haluat tämän luotoon? Varmasti tietenkin mahdollisimman moni, mutta... Luonnollisesti. Joo, luonnollisesti, mutta kun sä lähdet tätä kirjoittamaan, niin kenelle? Mun semmoinen kohdeyleisö tälle oli tavallaan niin ihan tavalliset kadun tallella. Se oli mun ja Juliuksen mielessä. Me halutaan, että mahdollisimman moni sellainen tavallinen duunari, joka ei ole missään baarityöskentelyssä esimerkiksi koskaan ollut. Ei tiedä mitään baarielämän työskentelyn lainalaisuuksia eikä mitään. Löytäisi tämän akateemisesta tai suomalaisesta ja katsoisi, että mikähän tää on. Voi vitsi, ne portsarit. Ja sit kun se vähän selailee ja näkee ne Juliuksen ottamat hienot kuvat ja ehkä selailee vähän lisää, että ei vitsi, täällä on hieno juttu. Että tää ei oo pelkästään siinä, että vasemmalla vattaa oikealla ottaa, lyödään ja sit puristetaan äijä. Vaan täällä on oikeesti niin sanotusti deepia shittia. Ja täällä on filosofista, psykologista, sosiologista juttua. Että näiden miehien päässä liikkuu muutakin kuin pelkästään, että milloin pitää syödä kanaa seuraavaksi. Siis kun... Ennen kuin mä luin tätä kirjaa, niin mulla ei missään vaiheessa ole ikinä ollut mitään epäkunnioitusta ovimiehiä kohtaan, mutta tämän luettua, niin kyllä sen avarsi todella paljon sitä teidän maailmaa ja tuli semmoinen, se kasvatti sitä kunnioitusta. Ja mä uskon, että jos te saatte tämän kirjan Matti Meikäläisten käteen, niin varmasti se muuttuu heilläkin. Sehän meillä oli just nimenomaan tarkoitus, että me halutaan muuttaa niitä portsareihin liitettyjä stereotypioita. Joo. Justiin tämä, että paljonko nousee penkistä ja kuka muilutettiin ulos ja millä tavalla ja näin. Me ei haluttu ollenkaan sitä pitää yllä, vaan me haluttiin tuoda nyt se aito oikea ihminen sieltä. Että tää on arvokasta työtä, mitä äijät tekee. Tää on tärkeää työtä. Ja tällaiset ihmiset sitä tosi tärkeää työtä tekee. Kuinka se ammatti on vaikuttanut heihin ja muokannut heitä. Mulla oli yksi patteristossa yksi kysymys, että minkälainen sä olisit, jos sä et olisi koskaan tehnyt näitä hommia? Monet jäi aina miettimään, että minkälainen hän mä olisin. Niin ja siis kun se on jotenkin heitä niinku kasvattanut niinku näiden tarinoiden perusteella, mä ainakin ymmärsin sen, että se kaikki mitä ne on siellä kokenut, mitä ne on nähnyt, erilaisia ihmisiä, erilaisia yhteenottoja, niin se on niinku kasvattanut heitä ja ne on oppinut sieltä niinku tosi paljon. Ja niitä tarinoita lukemalla, niin mullekin tuli sellaisia niinku oivalluksia, että enpäs ole ajatellut näin, jos mä saan lukea siitä pätkän. Esimerkiksi mitä Antti Halosen
tarinassa oli. Esikoiseni syntymän jälkeen aloin näkemään asiakkaat ihan uusin silmin. Esimerkiksi parikymppisenä olisin pyyhkinyt kusipäisesti ja törkeästi käyttäytyneillä asiakkaalla lattiaa. Nykyään taas näen sellaiset asiakkaat niin, että hekin ovat joskus olleet lapsia ja jonkun sylissä. Olen pehmentynyt, mikä on helpottanut huomattavasti työskentelyä. Niin toi, että sä niin kun, toi lause, että hekin ovat olleet joskus jonkun sylissä, niin ei sitäkään niin kun... Mieti. Niin. Et tätä mä just tarkoitan, että kuinka me haluttiin päästä pintaan syvemmälle. Niin. Edelleenkin mä oon tosi kiitollinen siitä, että kaikki miehet lähti tähän tavallaan estottomasti mukaan ja puhumaan näistä asioista. Kertomaan niitä omia fiiliksiä tosi avoimesti. Tollainen mun mielestä osoittaa just, että ei sillä tavallisella ravintolassa kävijällä, niin ei se koskaan ajattele tommosia juttuja. Okei, eihän me, ethän säkään välttämättä, kun sä käyt kaupassa ostaen S-Marketista ruokaa, niin ajattelet, että minkälaista elämää toi kassa ei, sitä viettää, ei. Mutta, niin. Mutta että portsarin ammatti on ehkä se yksi, sitä joko vihataan tai sitä rakastetaan. Siinä on harvoin semmoista välimuotoa, että semmoista niin sanottu lukewarm, no se on portsari. Että sä joko pidät, joo, poket on nastaa jengiä, tai sitten on ihan kusipäisiä mulkkoja, jompikumpi. Niin, siis kyllä mäkin olen sillain niin kuin miettinyt aikaisemmin, että okei, että jos on aikuinen mies, jolla on päiväduuni, niin miksi sitten mennä tonne ovelle vielä seisomaan. Mutta sitten kun, niin kuin sanottu, kun tämän lukee, niin sitä ymmärtää eri tavalla. Että monella on se tilanne, että ei niitten tarvi, vaan ne haluaa sitä itse. Se on asiakaspalvelutyötä ja jotenkin tämän myötä oppi sitten niin kuin itse ajattelemaan niin kuin just näitä sivallityöskentelyitä, muutenkin niin kuin asiakaspalvelua ylipäätään. No esimerkiksi mua henkilökohtaisesti se on silleen opettanut, että siis tämä pitkä jakso on työskentelyä ja näin poispäin, niin mä kunnioitan kaikkia asiakaspalvelun työntekijöitä. Jos mä käyn kaupassa, en tarvi kuittia, kiitos. Joo. Vaihtoraha, kiitos. Ole hyvä. Joo. Se ei vaadi mitään, kun sä kiität ja sanot, ole hyvä. Hyvät käytöstavat eivät maksa mitään. Ja asiakaspalvelu ja varsinkin ovella työskenteleminen. Ja sit kun itse joutuu joskus kokemaan sitä, tai saa sitä kusipäistä palautetta tai huonoa kohtelua omaksi kohdaksi, että joutuu niinku välillä näkemään sitä, kuinka huonosti ihmiset käyttäytyy. Ja se tavallaan parantaa omaa käyttäytymistä muita asiakaspalvelijoita kohtaan. Niin kuin ajattelen, että en halua missään nimessä käyttäytyä noin. Juuri. Tuossa kirjassa oli tuossa käyttäytymisestä, että moni sanoi, että ennen se käyttäytyminen ja kulttuuri on ollut erilaista. Et nykyään se on mennyt tähän tosi niin kuin epäkohteliaaseen. Niin... Tylyyn linjaan. Niin. Mistä luulet, että se johtuu? Nopea yhteiskunta. Nämä on aikaisemminkin ja monissa haastatteluissa puhunut niin sanotusta minä-kulttuurista. Minä. Kaiken pitää pyöriä vain minun ympärillä. Miksei maailma pysähdy juuri minun kohdalla. Mun pitää päästä nopeasti jonoihin. Et unohdetaan, että tässä koko paletissa on... Meitä on Suomessa, täällä on miljoonia muita ihmisiä kuin pelkästään siinä. Mä luulen, että se on ehkä suurin syy siihen, miksi ihmisistä on tullut niin... itsekkäitä ja kylmiä ja kyynisiä ja ajatellaan vaan sitä, että mikä mun omalle perseelle on parasta. Portsarista on tullut sellaisia sylkykuppeja, ehkä purretaan se oma paha olo ja ehkä taloudellisesti ei mene kovin hyvin, niin kuin ajat on tosi ilkeät ihmisille ja parisuhde vähän sakkaa ja rouvan kanssa riitaa ja... tai sitten, että olet maksanut drinkit parille mimmille ja ne, jotka on lähtenyt messiin ja sitten tulee laskuhumala ja portsari sanoo, että no niin, mes kotiin nukkumaan. Niin siitä se sitten taas lähtee, saa lisää happea ja bensaa liekkeihin ja sitten yksi tilanne johtaa toiseen ja sitten se eskaloituu siihen, että... Mutta onhan tollaista varmasti ollut niin kuin back in the day. Varmastikin, mutta... Jos se nyt on laskenut entisestään. No joo, kyllä silti. Sanotaanko 90-luvulla vielä, niin se kunnioitus oli ihan eri luokkaa niin. Tämän ammatin harjoittajien kohtaan. Että mikä siinä on niin kuin muuttunut sitten siitä, että se on nyt niin? Mulla on hirveän vaikea vastata, että miksi.
mutta sen mä pystyn sanomaan, että kyllä on. Koetaanko sitten, että asiakaspalvelija tällä alalla, niin me yritetään rajoittaa ihmisiä jotenkin, vaikka me ollaan täällä vaan turvaamassa niiden ihmisten kaikkien, myös sen ärripurrin hauskaa illanviettoa. Että meidän tarkoitus ei ole pilata kenenkään iltaa, tai vastoin tehdä jokaisen ihmisen illasta miellyttävä ja hauska. Ja plus, niin kuin sen sanotus, että millainen portsari niin sellainen ravintola, niin portsari on jokaisen ravintolan käyntikortti. Joo. Kun asiakas tulee ja portsari toivottaa hyvää iltaa, tervetuloa. Joo. Siitä tulee hyvä mieli, hei, hyvä tila, hyvä bileet. Mut portsari on myös näyttelee tärkeää osaa siinä, kun asiakas poistuu ravintolasta. Sanoo, että kiitoksia, hyvää yötä. Pointti on tällä se, että kun asiakas lähtee ravintolasta, niin vaikka hänellä on tosi mahtava ilta, niin hän silti voi kokea, jos portsari on tyly ja äksy ja käyttäytyy huonosti ja puhuttelee asiakasta huonosti, niin se voi pilata sen asiakkaan hauskan illan myös. Vielä siinä vaiheessa sitä asiakkaalle jää huonomman kuin suuhun, ehkä tehtailee valituksen johdolle, ehkä ei palaa koskaan. Ja näinä sosiaalisen median aikoina, kun sana kiirii kulovalkean tavoin, se näpyttelee someen jonkun viestin, että se ja se paikka oli surkee. Sitten se on taas lisää rahaa pois ravintolakassasta, mikä tarkoittaa välillisesti se on rahaa pois kassasta myös portsarikassasta. Et kaikki vaikuttaa kaikkeen, niin portsariltakin vaaditaan paljon pelisilmää, pitkää lehmän hermoa ja sitä, että unohtaa ne. Niin kuin kirjassamme monet ajat sanoo, että sit kun tullaan töihin, niin ne omat, että ei saa oma pipo kiristää. Joo, just menisin sanoa, että se Pentti Loikkanen sanoo, Pena sanoo, kyllä, että oma pipo ei saa kiristää. Että jos on ongelmia kotona, niin pitää jättää kotiin ja tulla töihin. Napsauttaa semmoinen työmoodi päälle, että kun sä vedät sen puvun päälle tai mikä sun työasu yleensä on. Niin, että sitä purkaa sinne. Niin, sä näyttelet, että sillä on yhtä roolia tässä koko isossa yhteisössä ja silloin sun pitää näytellä sitä portsarin roolia ja unohtaa ne kaikki. Ja sitten kun neljältä se työvuoro on ohi, niin sen jälkeen käydä märehtimään liikaa. Hänhän sanoi vähän siinä tyyliin, että jos se pipo kiristää, niin silloin on ihan turha sinne mennä. Onko sulla ikinä ollut semmoista tilannetta, että sulla on ollut henkilökohtaisista syistä pipo kireellä, niin sit sä oot tiennyt, että okei, tänään mun ei kannata sinne mennä? No joo. Et olisit jättänyt pois? On kyllä ollut sellaisia päiviä, että on saattanut soittaa, että tietenkään mä enkä pysty tekemään sitä työkavereille, koska mehän olemme tiimityöskentelijöitä, mehän työskentelemme tiimeissä, niin en voi jättää iltaa pystyyn tietenkään, koska silloinhan mä jätän kaikki muut kaverit pulaan. Mutta että on ollut semmoiset, että jos mä tiedän, että vaikka mulla on ollut tosi raskas työviikko niin kuin takana muuten päivätunneissa ja muuten, mä tiedän, että perjantaina mä en jaksanut mitenkään hoitaa esimerkiksi ovipestiä, mikä vaatii tosi paljon. Jos mä olen hirveän skarppina siinä koko ajan asiakaspalveluystävälle, mä saatan soittaa aamupäivästä, että hei, mä oon tosi väsynyt, että mä mieluummin olisin vaikka tänään narikassa. Okay. Siinä saa iskeä sitä nuttua naulaa ajattelematta sen enempää. Sano vaan, että 3 euroa kiitos ja tarvitsetko kuittia ja hyvää yötä. Niin tämmöisiä vaihteluita kyllä on tehnyt, mutta en ole koskaan jättänyt työvuoroa pystyyn syystä, että no nyt on vähän paska fiilistä. Mä oon sitten siirtänyt itseni johonkin toiseen tehtävään, missä mun ei tarvitse niin paljon olla kanssakäymisessä asiakkaiden kanssa, että tulisi jotain sellaista, mistä voisi sitten jälkikäteen miettiä, että no olisipa tämän voinut hetkellä toisin. No nyt tästä kirjasta, mitä mulla tuli mieleen. Mitä eroa on järjestysmiehellä, portsarilla ja vahtimestarilla? Koska hirveän moni piti näitä eri tasoilla asioita erilaisina. Niin mitä selitä minulle ja meikäläiselle, että mitä eroa näillä on? No mä luulen, että se on tämmöinen aika kirjoittamaton kategorisointi, että järjestyksen valvoja on, se on siellä niin sanotusti pahna pohjimmaisena. Sitten tulee portsarit ja sitten tulee vahtimestarit. Ja syy tähän on se, että järjestyksenvalvojakortin saa kuka tahansa, kun käy kurssin, läpäisee kurssin, istuu sen muutaman tunnin siellä kurssilla ja sitten sä saat käyttää sitä kelpaista lätkää, kun sulla on se kortti. Mutta se ei takaa sulle sitä, että sä pystyt tekemään portsarin töitä.
vaan portsarin työt vaatii sen vuosien kokemuksen ja seisomisen ovella ja siinä tuulikaapissa. Ja se on semmoinen tietty ammatin tuoma työkouluttaa. Eli jos sä saat sen järjestyksen valvojan kortin, niin sä et pääse heti ovelle, vaan sä oot siellä, mitä teet, pyörit siellä ravintolassa, narikassa? Jokainen aloittaa pohjalta, sä oot narikassa alkuun, sä saatat olla, jos on vaikka pääovi, jossa on ovimies, sit saattaa olla vaikka portti, toinen jos on kaksi sisäänkäyntiä, niin sä saatat olla siellä porttivahtina hyvässä mitossa. Sä saatat vähän ehkä käydä salilla, mutta yleensä se on, että sä oot narikassa, aloitat narikasta pikkuhiljaa. Joo. Sulle vanhemmat portsarit, vanhemmat kollegat antaa sit työtehtäviä, katsoo vähän samalla, että kuinka sä handlaat hommat. Joo. Ja siitä pikkuhiljaa etenet eteenpäin. Sitten taas vahtimestarit, ne on ihan siellä ovalla levelillään, että meidän kirjassa on no, itse henkilökohtaisesti pidän kaikkia, jotka meidän kirjaan ovat päässeet tai lähteneet mukaan, niin ovat vahtimestaritason äijiä. Sitten taas toisaalta siellä on myös ihan omalla levelillä, omalla tasollaan oleva Valdemar Kuusen Vova, 68-vuotias herrasmies, edelleen aktiivisesti töitä tekevä ravintola Eliten vahtimestari, mutta hän on siellä omalla tasolla. Täällä. Kyllä, hän on niin kokenut ja hän on kaiken herrasmiesmäisyyden ruumiillistuma. Hän on todella kultainen vanhempi herrasmies. Ja jos jotain olen tässä matkan aikana oppinut, niin häneltä olen yrittänyt niinku saada vaikutteita siihen, että kuinka tätä ammattia voi hoitaa. Kyllä se portsariksi pääseminen se vaatii vuosien seisomisen tuulikaapissa, niin kuin esimerkiksi kirjassa. Joku oli maksanut, että pääsee töihin. Joo, no se on takavuosien meininki ja miten kuinka 80-90-luvulla toimittiin. Mutta niin kuin eräs herra sanoi meidän kirjassa, että hän ei tykkää puhua näistä asioista tavan tallaille, koska ne ei koskaan tule ymmärtämään sitä, että minkälaista tämä ammatti on. Jos sä et ole päivääkään tai tuntiakaan viettänyt tuulikaapissa, niin et sä koskaan tule ymmärtämään sitä, mitä tämä ammatti vaatii ja mitä tämä on. Mikä sä olet omasta mielestä? No mä oon ihan poikainen vielä. Vahtimestarihän on. Joo, mua on jossain haastatteluissa on brändätty ovilegendaksi tai muuta. Mä kartan sitä niin kuin ruttoa, sitä nimitystä. Mä en missään tapauksessa, vaikka muutama ihminen mut saattaa tuntea, mutta mä en halua leimautua. Mä en halua ottaa sitä viittaa harteille, että mä olisin mikään ovilegenda. Okei, mä oon muutaman vuoden tehnyt hommia, mutta mulla on tosi 20 paljon... 20 vuotta. Mulla on todella paljon opittavaa tästä alasta ja lainalaisuuksista tällä alalla. Ja mieluummin nöyränä meneen eteenpäin ja yritän tehdä työtä. Ja jokainen ilta on aina erilainen ilta ja jokainen ilta on aina uusi ilta. Jokainen ilta tuo aina mukanaan omia haasteitaan. Ja aina yksi ilta takana, niin ollaan yksi ilta viisaampia ja etenemässä ehkä joku päivä sinne vahtimestarin statukselle. Se on. Mutta siis yksi, mikä niin suurinta osaa näitä kirjan hahmoista yhdistää, on se teidän vaatimattomuus, että vaikka siellä seistään rinta, no ei voi sanoa rittarottingilla, mutta seistään ylväänä, niin teillä on kuitenkin tollainen niin tietty vaatimattomuus, mikä monella henkilöllä tässä kirjassa oli, niin kuin myös sinulla, mutta vahtimestariksi sinua voisi kyllä kutsua, ainakin minun mielestäni. Kiitos siitä. Siinä mainittiin useasti se, että minkälainen ovimies, sellainen ravintola. Kyllä. Eli kerrottiin, että kun sä ensimmäisenä tulet ravintolaan, sä näet ovimiehen, minkälaisen fiiliksen se sulle antaa, niin se vaikuttaa hyvin paljon siihen, minkälainen ilta asiakkaalla on. Niin voiko sun mielestä hyvä ovimies muuttaa huonon ravintolan? Ja huonolla ravintolalla mä tarkoitan sitä, missä saattaa olla enemmän tappeluita kuin toisessa paikkaa, eli semmoinen asiakaskunta on hieman kyseenalaista. Niin. Kyllä, kyllä. Ja onhan näitä tapauksia, missä ravintolaomistaja vaikka ottaa uudet miehet töihin. Ja itse olen joutunut sellaisessa ravintolassa olemaan, tai siis, mutta otettiin yhteen ravintolaan töihin edesmenneeseen paikkaan kylläkin nyt, mutta pyöritin sitä useamman vuoden, mutta
meidän piti siivota se ja pistää järjestys sinne ylle. Ja kundiekas tehtiin homma ja sen jälkeen se pääsi taas uuteen nousuun se paikka. Et sillä tavalla, että sit sä vaan siivoat pois ne häiriötekijät sieltä ja sitten annat, siinä samalla annetaan baarihenkilökunnalle mahdollisuus tehdä työtään kunnolla ja niille ns. Hyville asiakkaille niin mahdollisuus viihtyä ja nauttia siitä illasta. Onko ollut mitään sellaisia tavallaan siivouskeikkoja sulla, mitkä ei ole sitten onnistunut, missä sä oot luovuttanut, että okei, tälle mä en pysty pitämään? Eikä mä en ole mitenkään erikoistunut, siihen on ihan eri ukot, että mä oon enemmän tämmönen mukavikko portsari, joka puhuu mukavia ja naurattaa ihmisiä ja toivottaa heidät tervetulleeksi. Moni kirjan ovimies on joutunut käräjille. Ootko sinä? Olen. Minkälaisissa tapauksissa? Mä olen suorittanut työtehtäviä ja asiakas on katsonut, että olen suorittanut jotenkin väärin, tai hän on tuntenut, että on tuon kaltoin kohdelluksi ja on vienyt asian eteenpäin. Ja mikä tavallaan kertoo ikävää kieltänsä tästä tämän alan arvostuksesta niin kuin viranomaisten silmissä, niin on se, että mitä mä sanoin tuossa yhdessä asetuksessa, niin ikävä kyllä, lähtökohtaisesti kun vahtimestari tai portsari menee käräjäsaliin, niin hän on lähtökohtaisesti jo syyllinen siihen kaikkeen, mitä, ja unohdetaan täysin se, mitä asiakas on tehnyt. Ei ketään poisteta ravintolatiloista ilman mitään syytä. Mm. Ja jos jotain tapahtuu, niin portsari menee väliin, niin se on aina syystä. Joo. Jos sä ajattelet tätä sun 20-vuotista uraa, niin onko tätä nyt enemmän kuin oli alussa? No, mä olen nyt viime vuosina, mä olen nyt 9 vuotta ollut samassa paikassa. Siis tässä paikassa, missä me ollaan tällä hetkellä. Ja meillä on niin loistavaa ravintolaympäristöllä töissä. Meillä on todella fiksua, mukavaa, asiallista asiakaskuntaa ja mahtava tiimi. Niin ravintolan johtoa kuin baari henksua kuin portsareita myöten, että täällä nyt ei onneksi ole sellaista, mitä joutuu enää vääntämään. Mutta takavuosina kyllä, niin joutui muutaman kerran vierailemaan siellä, niin kyllähän se aina vähän harmitti. Joo, on tulossa toista kirjaa Teemulta. Muutama aihe on mielessä. Okay. Muutama aihe on mielessä ja Juliuksen kanssa ollaan mietitty yhtä tosi potentiaalista vaihtoehtoa. Joo. Katsotaan nyt ensin tämä kortti. Jäikö tähän niin nyt koukkuun tähän kirjoittamiseen? Joo, no mä oon tosi onnellinen ja oon tosi kiitollinen kaikille, jotka on kirjan napanneet ja toivon mukaan suuri yleisö on tykännyt siitä ja tykkää siitä ja mitä se pitää sisällään ja tarinat. Että ne imeytyy niihin tarinoihin mukaan ja ne saisivat sieltä jotain kaikupohjaa niille omille keloilleen. Ja kyllä mulla on kyllä yksi tosi hyvä idea nyt mielessä, että jos mä saan sen toteutettua, niin olisin onnellinen mies. Kyllä, tämä oli erittäin hieno kirja ja suosittelen luettavasti. Tässä oli todella paljon koskettaviakin asioita, varsinkin se itseäni kosketti, se Ville Mannisen tarina ja näiden henkilöiden semmoinen vaatimattomuus ja kyllä se niin kuin avarsi tosi paljon, että suosittelen ehdottomasti kaikille. Ja sitten jaetaanko yksi kirja meidän yleisölle? Yes, tässä tämä on. Eli ja tänne tulee teidän Juliuksen ja Teemun nimmarit. Ja laittakaa kommenttia sitten videon alle, että jos olette lukenut, mitä mieltä olitte. Ja jos haluatte lukea, niin miksi haluaisitte lukea tai miksi minun pitäisi antaa tämä juuri sinulle, niin sitten tehdään arvonta ja kirja lähtee yhdelle teistä. Hyvä, kiitos Teemu todella kiitoksia. Paljon ja nyt sitten on Juliuksen vuoro. Tämä koko kirjaidea lähti sinulta, eli sinä halusit ottaa kuvia ovimiehistä, sä olet siis valokuvaaja. Joo. Ja ehdotit Teemulle, että otetaanko kuvia ovimiehistä, niin kerro vähän siitä sun ideasta, miten se lähti. No periaatteessa se ei ollut vielä kirjan tasolla se idea, että se oli vaan semmoinen eräänlainen aihe siinä vaiheessa, niin, että siis, että se idea kuvia vaan. Kuvia, ja sit siitä. Että Teemulle tuli sitten idea, että tehdään sitä kirjaa kokonaisuudessaan. Niin se kaikki lähti siitä, kun mä oon tehnyt monta vuotta
kanssa baarissa töitä valokuvaajana, kuvannut bileitä ja kuvannut keikkoja ja miksen nyt ollut itsekin dokaamassa siellä, mutta siitä sitten jäi tonne takaraivoon, että tosi mystisiä ja tavallaan erikoisia tyyppejä nämä tyypit, jotka jaksaa pönöttää tässä ovella ja kaistaa näitä 6-vuotiaan tasolla olevia humalaisia herrasmiehiä. Niin kuin illasta toiseen, viikonlopusta toiseen, vuodesta toiseen, vuosikymmenestä toiseen sitten nämä meidän kirjan useat henkilöt, niin onhan siinä nyt jotain käsittämätöntä, että mitä ne tyypit on, että onko ne jotain ihan superihmisiä, kun ne jaksaa siinä olla. Ja kuten kirjasta nyt käy ilmi, niin ei se kyllä kauhean kaukana ole, että ne superihmisiä on. Ja toivottavasti kuvat sitten avaa myös vähän heidän sitä arkea ja omia kokemuksia omalla eri tavallaan kuin nämä tekstit. Joo, siis nämä kuvat on niin kuin aivan mahtavia ja ne sopii, niin kun sä luet sitä tarinaa, niin sitten kun sä näet sen kuvan, niin se on niin kuin, se koskettaa niin kuin vielä enemmän. Se on hyvä, että se joo, ja kun sä ja tässä on niin kuin todella todella läheltä otettu nämä kasvokuvat, niin mitä teillä oli niin kuin syy, miksi ne on juuri näin läheltä? Ja tällaisia, niin kerrotko vähän siitä, että mitä siinä on? Ihan siinä on se käytännön syy, että on lukijankin mukava nähdä, että kuka on tämä henkilö. Ja sitten toinen pointti on siinä, että me halutaan selkeästi nyt tuoda esille ne yön sankareiden yön kuluttamat kasvot, että siinä näkyy uurteet ja rypyt ja silmäpussit ja ehkä sitten osaltaan kyllähän sitä nyt näkee sielunkin niin vähän sisään, kyllä. Että sillä on nähty elämää niin hyvässä ja pahassa. Niin, että kyllä. Ihan kuin toi aivan kuten heidän ammattiinsa, niin he kyllä näkee sen koko elämän spektrin siinä kun he ravintolan ovella olevat. Et siellä koetaan niin ilot ja surut sitten sen nousuhumalan ja laskuhumalan myötä, että et kyllä sitä tullaan baariin suremaan eroa ihan yhtä lailla, kun mennään sitten ylioppilaslakkia juhlimaan, niin kyllä sen näki heistä, että he on nähneet elämää ja osaavat suhtautua siihen sitten asian vaatimalla vakavuudella ja myös keveydellä sitten. Että mikä olisi ollut sellainen niin kuin tärkein juttu, mitä sä tästä opit ja koit? Kyllä se, niin kuin, vaikka on tehnyt monta vuotta baarissa duunia, niin kyllä se silti yllätti, että kuinka filosofisia ja fiksuja henkilöitä he on. Että siinä niin kuin näkyy, että se tietämys ja kaikki se elämän kokemus on tuonut selkeästi heille paljon enemmän mitä olisi niin kuin uskaltanut ajatellakaan. Että ei se ole pelkästään sitä, että sä katot henkkarit ja päätät, että kuka oli liian humalassa, vaan samalla he joutuu ratkaisemaan parisuhderiitoja ja vaikka mitä siinä. Että kyllä se oli parasta nähdä se, että kuinka monipuolinen ja kasvattava toi ammatti on niin kuin kokonaisuudessaan. Että se on niin paljon muutakin kuin mitä meillä tavallisilla ihmisillä on. Siitä hajua. Niin. Mut hyvä, kiitos sulle todella paljon. Ja ei muuta kuin kaikki nyt hakemaan tämä nyt heti. Moi moi!